没有广告了。哎，哎，刚刚要跟你报告的。哎，我演的不错。来，我再告诉你啊。啊，好，看到没？Arkana vaihdeta tulee kokkeja. Vastaa edes lähtee. Hyvä! Arkana! Mutta lähtee erittäin linnan vastaan. Joo, just niin kuin toi hiku vastaa. Ja nyt näistä lyökin vastaan. Arvastaa sen kuten. Mene sisään vahtolle, sisään vahtolle. Vastaa tolle sisään. Lyökin. Noin! Älä laske käsiä. Heti ylhäällä. Heti vaan. Muista suuta sisään. Muista suutata paljon. Aleksi Pati Jaakson. Leukko alas. Oi, hyvä. Vasta. Hyvä. Sitten vaan. Jäi, hyvä. Ranteista kiinni. Ranteista kiinni. Rauhassa kiinni. Ranteista kiinni. Keskity siihen. Purkaa, purkaa vaan. Rauhassa vaan. Ranne, ranne, ranne. Leuka rintaa. Leuka rintaa, ranne kiinni. Ei oo mikään. Ranne, ranne kiinni ja leuka rintaa. Pura, pura aukumaan. Noi just. Hyvä suutti oli. Purat vaan. Sä lähet omaa peliä. Ei tuu, ei tuu. Ota ranteesta. Noo, hyvä. Rauhas vaan lähet purkamaan. Heti ohi, kun tulee paikka. Kädet, muistat kädet. Noin Kalle, hyvää. Lähdet purkamaan. Kardi auki kotiin. Sito vaan Aleksi. Sito vaan, yritä saada auki vähän. Sito Aleksi vaan. Hengittelet, hengittelet rauhassa. Action päällä. Aja. Nouse vähän ylös. Saa paljon spiikkiä, mutta nouse ylös vähän. Nouse ylös Kalle. Pystyy vaan ja se tee mitään. Nouse vaan ylös Kalle vähän. Nouse ylös vaan, varo käsiä sitten. Noin. Nyt varovasti ranteeksi. Varo juita, ylempää kohti. Hyvä. Uudestaan vaan. Stop, ylös. Hyvä, kädet ylös, musta suuta kukalla. Raas vaan. Kädet ylös, musta hengitellä. Kädet ylös, ei mitään muuta kuin suuta. Musta suuta. Ei mitään muuta kuin suuta. Ei mitään muuta kuin suuta. Ei lyöntejä alta. Oi, hyvä, lyö vastaan. Vastaan, takakäsi vastaan. Takakäsi vastaan. Heti jatka Kalle! Hyvä, heti jatka! Päälle vaan! Päälle vaan Kalle! Hyvä! Hyvä! Hoi! Hyvä. Se ryntää meni sisään tai oma suoraan. Tarkkana vaan. Kädet ylhäällä. Liikku Kalle ja leijan paikalla. Hengittelet rauhassa. Oi, hyvä! Noin just tuota. Tarkkana vaan. Se kyttää. Liipu liikukkalle, leijan paikalle. Sivusta siihen. Noin, liipu liikukkalle. Hei, hyvä. Hyvä. Päälle vaan. Selkä. Noin, hyvä. Vantaa vaan. Rauhas vaan. Jätä sinne. Noin, rauhata vaan. Hyvä. Noin. Nyt sit rupeet itse painimaan siellä. Aleksi, nyt tapeet. Peliä. Parti kiinni vaan. Lähet rakentaa siitä. Tarkkana vaan. Ja valmiina. Hoi! Parti kunnot ja lähet rakentaa siitä. Pela käsiä, Kalle. Action päällä. Pela käsiä. Vähän sieltä kautta. Tippii vähän sieltä. Hyvä, käsi kiinni! Nyt on käsi kiinni! Hae käsi kiinni vaan! Kalle, hengittele, hae kättä kiinni vaan! Käsi koppaan kiinni, rannattelin. Hae kättä vaan! Kuka? Käsi kädet sinä koppaan! Stop! Kädet sinä koppaan! Nosta ylös! Ja nyt! Lähtee. Ja kädet ylös! Liiku! Vastaa sitten, pöytää vastaan! Pöytää vastaan! Ota irti! Lyö vastaan!
rakentaa, se on väsynyt. Sekasin, sulla on aikaa rakentaa. Hyvä, jahan, jahan! Siippi, siippi, Kalle! Siippi! Ylös, ylös! Voittajat pisteillä Kalle Ruohonen. Kalle Ruohonen.